Mikä tämä on? Nyt me olemme uimapaikassa ja uimme. Tää on kivaa, täällä on kiva uida. Totta. Siis OMG, me ei siis niinku vaan haluta. Sitä on tyhmää. Niin, otetaan aurinko. Joo, otetaan aurinko täältä. Täällä. Ihanassa paikassa. Hei, olisiko kohta aika sinne laulu? Kuten... Mä keksin, onks meillä aikaa siellä laulua? En mä tiedä, mut... Siis oikeesti mun on pakko. Mäkin oli ensin semmonen erikoinen apina. Ja nyt mulla oli imalta, että täällä on piste. Että mä vihaan. No arvoja, mekin täytyy aina. Mitä sanotte? Eikö se ollutkin kivaa ja kiinnostavaa? Niin mä oon aina niin tykännyt, että ei toivottavasti kaikki tykkäs. Siis mä rakastun siis sen. Mä en nyt, mä haluan olla se. Siis mä en ainakaan halua olla tämän kanssa. Te ootte niin ärsyttäviä. Siis pissikset. Mennään, mä en jaksa kuunnella. Mennään. Ei minnekään. Lopettakaa se laulaminen. Halpa hallikute on täyttä roskaa. Jos rööki sulle maistuu, on se pulssaavaa. Kovalla kun täytyy aina näyttää maailmaa. Hiukset täytyy tietty myös pitää kohdallaan. Ei sitä koskaan tiedä, koska kun nyt kortaan. Siksi, hei kai sen nyt huomaat, ei niin siskoksi. Ollaan hirkkuja nuoria. Ruoka!